Hei! Mä olen Pakoman Kiira ja olen täällä töissä Go Excellentillä myyntipuolella. Tällä hetkellä tehdään TV-viihettä ja olen tämän yli 3 vuoden aikana tehnyt erilaisia hommia täällä ja tykännyt aivan loistavasti tästä työstä. Kainilaisen Kallen kanssa on nyt tosiaan TV-viihettä ja hän kertoo teille siitä vähän lisää. Joo, eli hei, olen Kainilaisen Kalle ja olen tosiaan tässä muutaman kuukauden mukana. Ja se, mistä tykkään tässä työssä, niin se, että on mahdollista itse vaikuttaa omiin palkkatuloihin. Ja muun muassa työympäristö on aivan mahtava. Et ehdottomasti sen takia ollaan kummatkin myynnillisiä ihmisiä, niin tykätään siitä, että omilla myynneillä sitten voidaan vaikuttaa. Ja työyhteisö ja työporukka on saanut mutkin täällä pysymään näin pitkään. Aivan loistavat työkaverit ja esimiehet ja kaikki toimii niin kuin pitää. Ja tietenkin sitten myös se, että pitää olla motivoitunut myymään ja tekemään tulosta, että se on todella tärkeää. Ihmiset, kenen tänne kannattaisi hakea, niin pitää tietenkin olla iloinen ja positiivinen, mikä voisi olla parempaa myyntityössä. Ja joka haluaa asettaa itselleen korkeita tavoitteita myyntityössä myöskin. Ja sitten niitä pystyy ponnistelemalla myös saavuttamaan, että se on tärkeää. Myös toimimaan erilaisten ihmisten kanssa, sekä sitten tietenkin puhelimessa asiakkaiden kanssa että sitten töissä. Ja ei muuta kuin motivoitunut ihminen tulee meille töihin ja tienaamaan hyvät rahat. Toivottavasti näemme sinut täällä mahdollisimman pian. Moi! Heippa!